Keikalle ollaan lähdössä evankelisille musamessuille ja Sampalla on hyvä fiilis. Ei päiväni pilanneet niin helpolla. Niin. Tämmöisistä tunnelmista me lähdetään. Perillä ollaan. Tuommoiseen rakennukseen mennään. Joo. Onko siinä? On. Näistä päästiin. Siinä Karhusen perheen yhteisiä jännittäviä hetkiä. Ruokailuhetki. Joo. Jos sä multa, niin mä syön sun. Oi, se on paljon. Televisioapu ja lämpöpumppusimppa. Okei, katsotaan. Siis tässä on niinku liike, joka myy niinku hanureita. Mennään sitä katsomaan tarkemmin. Saisiko sieltä käytetty Mennään hanuri? katsomaan. Joku kuolee huutamalla. Alastomana lattialla. Taas odotetaan vähän aikaa, kun ei saa kaikkia sanoa. Kenen sattuu ja kuinka paljon? Siitä kysymys elämässä kai on. Kun on saavuttu siihen pisteeseen, ettei mikään ole varmaa. Leevi on muuten kohtuullisen punainen. Antakaa mäkin huudan, mäkin olen kännissä. No niin, tultiin Miikan kanssa salille ja otetaan huikeat penkkikisat. Saa nähdä kuinka käy. Tekniikka vastaan bändi. Dodi. Huipputiskillä pääsit vääntämään. Miten meni? Oh yeah. Oliko niinku sillä, että tää sali on sun? Oli. Janne. Siinä tuli taas semmoset kitarasoolot, että en tiedä olisiko pitänyt itkeä vai nauraa. Tällä kertaa ehkä nauraa. Niin, kyllä muakin sillä ehkä vähän nauratti enemmän. Ja Sampala siellä kapulat lenteli. Millennium! Nyt menee varmasti poikki. Se on kato showta, näyttää hyvältä. Niin. On halpa. Mikä Sampaltahan meni nyt 5 kapulaa poikki tämän keikan aikana. Saiko sä Tuomas soundin kuntoon heti? No kyllä, heti juu, ehdottomasti heti. Kun kuolta biisiä meni, niin rupes kuulumaan jotain. Siis mitään niin? Niin no siis käsittää mitään kuulu, mutta siis mä en kuulu mitään sinne lavalle. Joo. Miltä Miika soundas? No siis aluksi soundas hyvältä, mutta loppuun kohti kun rupes miksaamaan, niin rupes taas kuulostaa ihan paskalta. Mikä rupes kuulostaa HB:ltä. Niin. Omasta puolesta täytyy kyllä sanoa, että oli erittäin lupaava speak, joka lässähti ihan totaalisesti. Ja kesti muuten. Niin kesti. Se oli pitkä. Siis mä katsoin, se oli 8 minuuttia. Joo, jatka veti kyllä meinaa. Mutta mä ajattelin, että nyt loppuu. Ei, tuli taas. Nyt loppuu. Ei. Ei haukotellu. Kyllä. Miika osaa puhua, kun joku rupeaa haukotella. Oi niitä hyviä lainauksia määrää, mitä sinne puheessa sisältyi. No mä ainakin niin sillä lailla ajattelin, että mä käytin niin häpeilemättömästi kaikkien muiden juttuja. Siinä oli yhtään omaa paitsi se, että mä sitä pappia tempasin. Se oli ainut oma. Välillä täytyy pysähtyä tankkaamaan ja nyt olemme menossa syömään. Ja HB:n keikkapalkki yleensä hupenee näihin ruokailumatkoihin. No niin, nyt aletaan viemään viimeisiä. Onko Samppa muuten huomannut, että tää bussi on... Tää käy? Joo. Täällä on ihan järjetön pakokaasun tuoksu. Joo, hyvä. No niin, hyvin meni. No niin, sitten pakataan kamoja, Samppa ja apuja tarvitse. No niin, nyt lähti jo portaat. Taidan kyllä nyt keskittyä tähän dokumentointiin, kun tuo laatikon koko on sen verran. Eli nyt puretaan bussi sen takia, koska oltiin niin lähellä 120 kilometriä ja äänentoisto ei ollut mukana. Helppoa, hauskaa. Aikaa meni taas aika paljon. Soitettiin ilman äänentoistoa.
Tässä tämä reissu oli. Ei ollut oikein hyvin.